Moneen palaan me leikataan. Nyt leikataan keskelle. No niin. Sit sä halusit. Saa maistaa. Ihan hyvää on. Naan. Sinne meni palaamaan pitu helvetti. Ah joo. Poppamies. 10/10 soosia. Hot heads. Hot chili chips. Meetwurstia. Ja sipulirenkaat. Ah. Yeah. Siellä on vähän enemmän hot soosia. Oh. Voi vittu. Ai vittu. Vittu sitä hikeäkin. Kumma jo. Kumma.